Pitäis varmaan hankki toi dragoni vielä silloin. Siihen, koska se osaa mennä kaikesta läpi. Kyllä. Tää pallo ei tajua, me katois esimerkiksi läpi vihollisen luo. Kuvittelisin. Meidän pitää kuolla kerran tai näihin. Meidän pitää kuolla kerran Woodlordiin. Mut siinä on, mut sit on kans se, että meidän pitäis saa se laava pilari jotakin vedetty. Sit kun mä saan Nebula Blasten kuule, niin... Ehkä sit se on mahdollistakin. Jep. Olisiko meidän mahdollista vetää mitään ilman mun hiilausta, niin... Tiiä. Hetkonen, miksi mun tää on suut... Miks tää mun on yhtäkkiä suuttunut tää... Kala. Se vaan ilmas päätti yhtäkkiä, että nyt menee nopeasti. Yeah, we killed it. Kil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 
Otan ne fragmentit. Kiinni on. Kyllä siinä on vieläkin. Ja sokea. Mennään sitten Pinkin luokse. Mikä se oli sitten paras näistä Vortex-fragmenteista, minkä voisi... En mä muista, mitä pystyy tekemään muut kuin se yhden pyssy, mikä ampui niitä ohjuksia välillä. Nyt se on kaikkein paras luultavasti. Mä dippaan itseäni tähän lammikkoon. Ja sit mä kaahan sua ohi. Moi moi! Brum, brum, brum. Vaalean punais intensifies. I like this. Vaalenan, vaalenan. Holy shit, tullu fakkulu, kun ne tekee damakeen noin yhdet. Nyt täällä on näitä kaikki teleporttavia. No, tätä joo, tätä nää teki. Teleporttailevat ja sitten ei yhdet tulee puremaan sun päähän. Niin. Ja sekin. Mutta ei ainakaan niin OP kuin Crowley-pele. Mistä kala päättää joskus aina, että nyt mennään kovaa? Nyt pärisee, mennään kovaa! Nyt pärisee. Se voi joskus aina päättää, kun se ottaa damagea, että nyt mennään kovaa. Nyt menee luja. Miksi se voisi aina mennä tolle? Toi on kiva lentää tolle nopeetena. Brum brum brum. Nyt se päätti taas, että mennään helvetin kovaa, bro. Nyt se taas hidastu. Mä haluan Nebula Blazen ja sit sen toisen, mikä ampui niitä galakseja, mitkä räjähtää vai mitä ne ampui. Nää. Saanko ne molemmat tehtyä sit vai? Saa, ne on yleensä sen verran halpoina jutut, että saa molemmat tehtyä yhdellä. Noni! Hakatkaa se! Hakatkaa se! Quickly! Nope! Oh shit, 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 oh shit. Nyt se ainakin kuoli. Thank god! See you later! Mikä toi on? Mistä tommoset? Jostain randomista. Keppi heavy evo se. Unicornona stick. Tätä sä oot aina halunnu. Joo, jee. Mitäs täällä pelleillä? Annan sen sinulle lahjaksi. Jee, unikorona stick, kiitos. Tätä minä olen aina halunnut. Nyt pitäis vielä se punainen vetää. Joo, pitäis jaksaa mennä hakkaa se oranssi. Mä teen varmaan tän Vortex Beaterin. Mitä se tekee? Tää on tää pyssy. 66% no, et ei. Ja mitä muut siinä on mitä muit saa tehty siitä? Tässä on tämmösen Bovin Phantasm, siinä on... Ah, niin sen, se oli se toinen juttu. Sekin on kyllä kans, että sul pitäis hankkia se roomit ja armori. Mitäs mä nyt vaihdan? Mä vaihdan Bat Scepterin
tähän Nebula-platseen. Mikäs näitten Vortexin tota armorin bonuksena oli? Se, että sä menet läpinäköisesti, kun sä 12 pelät alas. Ja ylenpalttinen damage. No se kuuluu jokaiseen rangerin armoriin oletettavasti. Tällä näin. Alhaalla. Tärisee kuin mikäkin. Pupulla on bileet. Tällä tärisee. Jees. Nyt ei oo bileet enää. Jatkuu bileet. Bileet jatkuu. Ei sitä pysty päästämään sen kivuista. Pystytpäs. Otan. En mä haluu nyt enää. Mistä se... Nyt batterikin saa pärist siellä. En mä oo tossa... Pistä mut liukuhinalla. Mä yritän olla siinä liukuhinalla. Missä meidän ansiat manipulaattor on? Ai se manipulaattori, se on tossa meidän niin sanotussa loputtomassa talossa, mikä ei toimi enää nykyään. Mutta ampuu näin nopeesti. I'm sorry! Piruuts. Piraatit. Mitä varten? Don't ask me! No vaan se peikat piraatit. Sitähänpä se. Meidän pitäis myös se mikä niiden... sun... Hiljaa. Se tekee paljon damagea, se on mukava juttu. Joo, mä huomaan kyllä. Terveisin Magemain. Mä haluaisin koittaa tätä johonkin bossiin, minkä päälle sitä ehtis meidän kunnolla silleen. Golem. Kuollut. Osa näitä. Terve laiva. Terve. Ein Deutschmann. Kultainen ovi. Keltainen ovi! Yhdessä sieltä laivasta tippui yksi kultainen ovi. Vau! Wow. Aika rikas laiva. Se oli ainoa juttu, mikä selvisi sieltä laivasta. Kultainen ovi. Coin gun! Mä olen saanut semmosen. Wow, se on harvinainen. Mikä turhaa. Sekin on totta. Shit. Avoit mä just kultakolikkoja. Nyt mä ammun silveriä. Mäpä sammun tämän kanssa. Mitäs mulle ettei mun sit kannattais tehdä? Partipullet! Ne on hyödyllisimmät. Eikö ihan oikeesti? No mitä ammuksi? Mitä luoteja se ampuu se? Jos et sä pistä mitään luoteja. Tämmösiä. Se ampuu normaaleja. Florpiteet on oikeesti parhaat bulletit koko pelissä mun mielestä. Joo. Paitsi luminitä, mutta luminitä bulletit on aika tuhlausta. Mikä? Kloropita bulletit on kyllä kalliit. Niin. Niillä on oma hintaansa tällä. Luminitä, jota tulee siitä Moonlordista. No mut ne on vaan lävistäviä, ne ei hakeudu. Hakeutuminen on niin hyvä juttu. Ai jaa, oliks se silloin? Joo, ne on ne, mitkä lävistää kaiken, mutta ei ne hakeudu. Joo. Mikä tuolta tuli? Mitä Flying Dutchman drop hy! Siis tää pyssy on isompi kuin tää tyyppi. No niin onne! Terraria logiikkaa, welcome! Miten te jaksa kantaa sitä ensinnäkin? Welcome to Terraria, where guns are big and other people. Ai jaa. Solar Cultist Hood. Kato, minä olen Solar. Minä olen Solar Cultist. Lähetäänpäs nyt rektaamaan. Tai siis tulemaan rektautuksiin. Rektautumaan. Jep. Erektautumaan. Se oli vielä... Mikä se Stardust-fragmentti. Nyt on niin nopea, mä saan batteri kiinni. Ha. Ai batteri on menee myös tällaisella. Joo. I will still win! Mistä saa teleportteilta eteenpäin? Au! Heti mä kuolin semmoseen. Joo. Ja. Esko googlaa. How to kill gravity players from the game forever!
ratkaisu olisi tehdä platformeista alusta ilmaan. Nyt kun mä tulen. Hetkinen, raketit hakeutuu. Raketit hakeutuu. Plastari. Ei saa. Miksi täällä on tommonen? Miksi täällä on yksi tommonen vihollinen täällä meidän talolla? Mullekin tuli kerran, kun mä just tommonen spawnas siihen. Et sä nappi pääse siitä ovesta, kun se on kiinni. Koiran logiikka. Niin. Pitää kaivaa niinku siit läpi. Täytyy mennä lävitse! Täytyy mennä lävitse! Edessä on ovi! Edessä on ovi! Täytyy mennä lävitse! Sitä ei voi ylittää, siitä ei voi hallittaa, siitä ei voi kiertää. Itse kaalipedet! Sä vaan rakennat. Ja 10 minuutin video siitä, nam, sä niinku teet sitä rahaa niillä keissiireillä. 10 minuutin sieltä sä rämppäät sitä vipua. Joo, ja sit mahdollisimman clickbait title, sit siinä pitää olla otsikkona quality content. How to make lots of money in Terraria. Se pitää olla tasan 10 minuuttia, koska YouTube-algoritmi tykkää siitä. Eiku, 1 sekunnin yli. Niin, kumminkin sillä lailla, että 10 minuutin video siitä. Vaan istuu siin rahas. Rahaa niinko. Istuu rahas. Eropänkkä, intensifies. Grumbly Pede tekee niin kakasti tamakee. Fuck. Muimmat kertoo sot kuollu Grumbly Pede. Nyt hei, kun meiltä tulee sitä, että me ollaan niinku, että expert murra has defeated 60,000 harpy, niin sit tulee, että Grumbly Pede has landed 5th battery. Täällä maan päällä oli harpy. No. Aika ihan hyvä, että se on maan päällä. Se olisi aika huono, jos se olisi maan sisällä. Se ole taivaalla. Ja sen pitäisi olla. Batteri se. Eikös taivas tota periaatteessa ala siitä, kun maa loppuu? Nyt tulee kyllä niin filosofisia peliä, kun siihen kuvaa. Eli meidän tarvitsisi lopettaa. Ei, tää on hit.